Ja sitten surullinen huomio oli se, että yllättävän vähän ihmisiä kaipasi mua sen viikon aikana. Että mulla oli myös aika yksinäinen olo hetkittäin sen viikon aikana, koska yleensä mulla on somessa sellainen fiilis, että kyllä ihmiset ikään kuin huomaa ja tietää, että mä oon olemassa. Ja sitten kun se ikään kuin näennäinen sosiaalisuus poistui, niin mä tajusin, että kauhean moni ihminen ei itse soita mulle. Että ei ikään kuin ole ihan hulluna sellaisia ihmisiä, jotka viikon aikana tulisi tsekanneeksi, että onko tyyli Ronja kaatunut suihkussa ja tajuttomana siellä makaa. Siis että niitä ihmisiä oli yllättävän vähän. Ja varmaan jos miettii ihmisiä, niin mä luulen, että jokaisella meistä, osa myöntää, osa ei, mutta jokaisella on halu olla pidetty. Ja kun tutkitaan onnellisuutta, niin olennaista on se, että se tulee sisältä se olo, että mulla on sisäinen varmuus, että riitän tällaisena kuin olen, kaikki on niin kuin ihan hyvin. Ja ongelma on se, että sosiaalinen media helposti ruokkii päinvastaista, että ikään kuin minusta, se, että ihmiset pitää minusta todentuu kommenttien tai laikkausten tai jonkun muun kautta. Ja silloin se on ongelmallinen sen takia, että silloin sun oma onnellisuus on muiden käsissä. Ja se on haavoittuva paikka ihmiselle. Minä olen siis monesti miettinyt tätä, että jos tavallaan just yhtäkkiä poistuisi kaikki somekanavat ja mun pitäisi yhtäkkiä vaihtaa ammattia ja näin. Että mitä siellä olisi jäljellä? Ja musta on tuntunut, että pitää välillä piettää sellainen välitsekki, että onhan mulla muutakin kuin se mun niin kun, some-identiteetti ja näin. Koska totta kai siis, kyllähän se vaikuttaa ihan älyttömästi siihen, että niin kun, miekin miellän itteni tämmöisenä, mitä me oon, ja siihen kuuluu nämä mun kanavat. Mutta joo. Mutta mua kiinnosti tavallaan se, että kun oli 10 viikkoa, niin mua kiinnosti nimenomaan se, että jos mä oon 10 viikkoa veke somesta, niin mitä jää jäljelle? Että alkaako sieltä tulla jotain uutta? Ja se oli mielenkiintoinen niin kuin ihmiskoe. Ihan varmasti. Meillä alkaa vähän aika loppumaan. Mä haluan vielä viimeisenä nostaa tähän sitä sun kanavan. Sulla on yksi Suomen suurimmista ASMR-kanavista. Eli tuotat tällaisia aistiärsykkeitä ja ihmiset rakastaa niitä videoita. Siellä on ihan jäätävät seuraajamäärät ja katsojamäärät. Ja on huomannut, että niissä monissa videoissa sä pyrit rentouttamaan ihmisiä. Ihmiset katsoo niitä rentoutustarkoituksessa usein, ja esimerkiksi tällaisia nukahtamisvideoita oot tehnyt. Et sanot siinä alussa, että nyt mä autan sua nukahtamaan, ja seuraan puolen tunnin aikana näillä pienillä aistiärsykkeillä vaivutan sinut uneen. Mistä sä uskot, että se kertoo, että ihmiset haluaa nukahtaa tällaisiin pieniin ärsykkeisiin? Aika iso osa tuosta mun ASMR-kanavan tekemisestä ja siihen ylipäätään ryhtymisestä on tullut siitä, että minä olen itse kokenut just jossakin vaiheessa sitä unettomuutta ja rauhattomuutta ja ahdistuneisuutta, semmoinen sanaton tunne siitä, että jokin on huonosti, niin sitten jotenkin niin, on niin kuin surullista huomata, että kuinka monilla on sitä niin kuin vaikeaa nukahtaa. Ja musta tuntuu, että moni ei ymmärrä, kun puhutaan ASMR, että joku naputtaa jotakin lasia, hehe, onpa hauskan näköinen tuo tyyppi tuossa videolla. Mutta että se on tosi paljon niin kuin munkin videoissa oikeasti sitä, niin kuin, mitä mie sanon siinä, mitä mie kuiskaan, just sitä rauhoittelua. Et, kyllä ihmiset selvästi niin kuin kaipaa sitä ja ehkä käydään just niin ylikierroksilla, että sitten kun on päivän ensimmäinen hetki, että sä oot hiljaa siellä sängyssä pimeässä, niin sitten tuntuu, että se mieli vaan niinku, se on superrauhaton. Kyllä. Mutta tässä puhutaan niinku vaikeasta asiasta, että jos miettii vaikka unta, niin siinä on äärimmilleen yksinkertaistettuna kaksi eri niinku muuttujaa, jotka on unen määrä ja unen laatu. Ja esimerkiksi erityyppiset nukahtamislääkkeet, niin ne saattaa vaikuttaa siihen, että ihminen nukahtaa, mutta samaan aikaan ne dramaattisesti huonontaa unen laatua. Ja samalla tavalla niin kuin musta, niin kuin tällaisissa asioissa, että jos nukutaan podcastit päällä niin kuin, tai jotain muuta, niin musta mielenkiintoinen kysymys, että pitäisi tutkia, että vaikuttaako tämä jollain tavalla unen laatuun. Ja aika moni tutkimus puhuu sen mielestä, että kyllä, että ihminen nukahtaa, mutta jolloin se olennainen kysymys se, että miksi minulla on niin vaikea nukahtaa, että tarvitsen tällaisia. Ja kyllä mä silloin niin kuin en olisi yllättynyt, että yksi niin kuin iso tekijä tässä on se, että me ollaan ylikierroksilla koko päivän, me ollaan aika pitkään puhelimella, tehdään kaikkea. Ja mä luulen, että yksi tapa olisi myös niin kuin kiinnittää huomiota siihen itse juuri syyhyn, eikä todeta, että ratkaistaan tätä sitten tekemällä joitain videoita. Samaan aikaan, niin jos ihminen on ylikierroksilla, niin on varmaan tilanteita, missä tämän kaltainen apu on tosi tärkeä, mutta mä en usko, että se on
pidemmän päälle kestävä ratkaisu, että ikään kuin tällaisilla laastareilla ratkaistaan, vaan pitäisi pohtia, että miten voisi elää semmoista elämää, että uni tulee automaattisesti ja on laadukasta. Pakko olla vähän eri mieltä, koska hyvä. Mulla ehkä unettomuus on liittynyt toki myös siihen ylikierroksilla olemiseen, mutta myös ihan vaan siihen, että minä yksi ilta tajusin tämän jotenkin klassisen semmoisen, sitä on vaikea selittää, mutta ne joilla on ollut unettomuutta, ne tietää, että kun sulle tulee se pelko siitä, mitä jos minä en nukaha, ja se ajatus tavallaan, että kun se vaan ei lähde, totta kai silläkin voi olla niin kuin taustalla jotain muita syitä, mutta musta tuntuu, että osalla voisi myös olla silleen, että jos unettomuutta aiheuttaa ihan vaan pelko siitä, että ei nukaha, ja sitten jos pääsee sen tavallaan semmoisen akuuteimman stressiaikakauden yli ja niin kuin oppii jotenkin unohtamaan sen pelon sen onnistuneiden öiden kautta. Vaikea kyllä. selittää nyt. Mä sain kiinni sitä. Mutta mä luulen, että me ei olla niin kuin millään tavalla eri mieltä, että erityyppisiä tapoja on, mutta tässä on esimerkiksi Timothy Walker on tehnyt tosi hienon kirjan Why We Sleep, missä käsitellään nimenomaan tätä ja puhutaan, että mitkä ovat ihmiselle hyviä tapoja ikään kuin esimerkiksi jos tulee pelkoa, ahdistusta, niin ikään kuin saada silti uni niin, että unen laatu ei kärsi. Ja siitä on paljon tutkimuksia ja musta puhutaan tosi, tosi isosta, niin kuin isosta asiasta. Et mä en ole eri mieltä siitä, mutta koko ajan pohdin, että niin kuin mietin, että unen määrä, että esimerkiksi jos auttaa muutamalla siviiniä nukahtamaan, niin saattaa olla, että tunteihin se ei vaikuta, mutta se saattaa vaikuttaa REM-uneen, non-REM-uneen kyllä. ja muuten. Kiinnostava näkökulma. Uni liittyy vahvasti tähän aiheeseen. Kiinnostavaa, että päästiin siihen tähän lopuksi ja tähän ilmiöön siitä, että kuinka mahdollisesti, jos on koko päivän syystä tai toisesta paljon ärsykkeitä, ihminen saattaa tarvita vähän ylimääräistä jälppiä siihen, että nukahtaa. Ja olkoon sitten videoita tai jotain muuta. Ja saattaa olla myös niin, että kun tulee museoon ja on koko päivän ollut kauheiden ärsykkeiden äärellä ja museossa onkin aika rauhallista ja asiat ovat paikallaan ja mikään ei piipitä, niin voi olla, että kestää hetki siihen asiaan adaptoitua, mutta totta kai se kannattaa, kun täällä Ateneumissakin olemme. Nyt haluaisin kiittää teitä tuhannesti tästä keskustelusta. Menimme muutaman minuutin yliajalle, mutta keskustelu oli niin kiinnostavaa, että ei millään kerran sitä keskeyttää. Tuonet kiitokset, Sita Salminen, Saku Tuominen. Ja rakkaat kuuntelijat, haluan vielä muistuttaa, että tämä keskustelusarja on ollut niin suosittu ja loistava, että se jatkuu syksyllä. Joten voitte sitten siellä sosiaalisessa mediassa seurata esimerkiksi Ateneumia ja huomata, kun tällaisia uusia live-kohtaamisia tapahtuu. Täällä on erilaisia aisteja, niin voitte tulla uudelleenkin. Kiitoksia ja mukavaa iltaa.